Joo, olen kärsinyt unettomuudesta jo vuosien ajan ja se on ollut seurana jo aikaisemmilla kiertueilla. Ja kyseessä ei ole mikään kyseisen vaivan kevyin muoto, vaan puhutaan siis täydellisestä unettomuudesta, jonka kanssa toimeen tuleminen on aika haasteellista ja ihan normaali olosuhteessa, saati sitten sen verran epäsäännöllisessä hommassa kuin kiertoilla pyöriminen. Ja me ollaan nyt oltu treenaamassa tulevaa näytöslevyä kuukauden päivät suurin piirtein. Ja valitettavasti kyseinen vaiva on ollut seurana myös täällä. Ja tästä johtuen on nyt joutunut tekemään henkilökohtaisen päätöksen, että astun sivuun tulevalta näytöslevyltä ja tulevalta kiertueelta. Tämä on nyt valitettava tilanne, mutta ainoa oikea päätös tässä vaiheessa. Tämä ratkaisu, mihin Jukka päätyi, on äärimmäisen epäitsekäs ja senkin takia hyvin kunnioitusta herättävä. Ja meidän pitää myöskin bändissä kunnioittaa tätä päätöstä, mutta samaan aikaan se kyllä tekee minut ihan pohjattoman surulliseksi. Nämä viime päivät on tuntunut siltä, että näkee pahaa unta ja toivoo vaan heräävänsä, mutta näin se nyt vaan meni. Ja mä oon erittäin optimistinen myöskin sen suhteen, että jossain vaiheessa tulevaisuutta, puhutaan nyt sitten kuukausista tai vuosista, niin Jukka selättää tämän koettelemuksen ja palaa bändiin takaisin. The first priority right now is to become healthy again and not to try and push myself to do this even though I know that I can't. So to acknowledge that and to tell us, I'm sorry, but I can't, and I will focus on getting healthy, I think is a very brave decision, and I fully support that. And I really hope that the coming time will help him to get his health back and back on his feet and the old almost Superman Jukka that he can be, and we'll wait for him. I can't wait. Ei tämä kuitenkaan saisi niin vakavaa olla, että riskeeraisi omaa terveytensä. Ja odotellaan ja toivotaan parasta. Oma veikkaus, että kohta se on taas kapuloitten varassa. Tähän liittyy vielä kuitenkin niin kuin paljon muutakin pelkästään niin kuin bändisoittajat. Että siinä on ympärillä on firma, on kaikkea mahdollista. Eli niin kuin sitä aseveljeyttä, sitä kunnioitetaan ja arvostetaan niin pitkälle kuin sitä voidaan. Että niin paljon kuin me voidaan antaa Hemmolle vielä niin kuin mahdollisuuksia olla mukana ja muuta tälleen, niin totta kai niin tehdään. Jään hoitamaan, niin kuin on tähänkin hoitanut taustalla yhtyeen asioita, että siellä riittää kyllä tekemistä, on riittänyt tähän asti ja riittää tulevaisuudessakin. Mutta se tärkein, rakkain on nyt toistaiseksi ainakin poissa kuvioista. Hyvä ystävä Kai Hahto, jonka porukka tuntee varmasti Winter Sunista, Swallow the Sunista, mitä muuta bändiä onkaan. Aivan loistava rumpali totta kai ensinnäkin, mutta mikä sitten hienota, niin mahtava persona. Ja niin kuin sanottu, hyvä ystävä. Ja Kaitsu onneksi heti kun asiasta hänelle ilmoitettiin ja sanottiin, että nyt olisi tarvetta palveluksille, niin ei epäröinyt hetkeäkään hypätä puikkoihin. Ja Kaitsu tulee nyt nauhoittaa rummut. Joo, eli 3 viikkoa sitten Jukka soitti mulle puhelimella, että olisi tämmöinen ongelma, että tarvitsisi apua tämän uuden levyn kanssa. Ja tosiaan niin kuin, nyt ollaan täällä. Eli tietenkin tunnen kaverit entuudesta ja ollut parilla edellisellä levyllä mukana rumputeknikkona, mutta nyt sitten ollaan auttamassa ihan niin kuin isommalla kädellä. Tietenkin Jukka on mulle hyvin läheinen, että se on niin kuin hyvä ystävä, että se on niin kuin, haluan tehdä mahdollisimman hyvää jälkeä tietenkin myös niin kuin Jukankin takia, koska Jukka joutui nyt jäämään sivuun tästä hommasta ja se on varmasti aika rankkaa sille kuitenkin niin kuin sanoo jätkille, että nyt ei pysty nimenomaan toimimaan tällä hetkellä. Eli tämä on
itsellekin aika epätodellinen fiilis, että on nyt sitten täällä treenaamassa jätkien kanssa. Päätöstä ei tehty hepposin perustein. Tämä ei ole mikään, että nyt kerran sattui käymään näin, että jostain tietystä syystä johtuen unettomuus on seuraksi tullut, vaan sitä on jatkunut jo vuosia ja sitä on yritetty ja hoitaa, jos minkämoisin keinoina saada hallintaa. Tietysti ihmeitä tapahtuu, ehkä jossain vaiheessa keksitään, tai ehkä löytyy syy, minkä takia unettomuus on vaivannut, ja jos näin käy, niin on kyllä juoksujaloin palaamassa tonne minne sydän kuuluu. Mutta katsotaan. Siis, niin kuin sanottu, ihmeellisiä asioita tapahtuu. Toivotaan parasta, pitää spirittiä yllä.